Toni Henri, komea voitto tuli sieltä tiukan väännön jälkeen. Siinä oli vähän tuommoista pesäpallopelin tuntua jo. Mitkä fiilikset jäi pelistä? No joo, komea ja komea. Se olisi voinut olla vielä vähän komeempi, mutta siinä mielessä ihan hyvät fiilikset. Tämä oli semmoinen tunteikas ja juoksurikas peli. Että hyvää pesäpalloa ja sitten vähän huonompaa pesäpalloa ajoittain, mutta juoksuja tuli yleisöystävällinen peli. Että siinä mielessä hyvä, että yleisö varmaan tykkäs, mutta sitten toinen puoli taas 10 annettua juoksua, niin ei missään nimessä tyydytä, että paljon räpylävirheitä. Kaveri löikin kyllä hyvin, mutta sitten ennen kuin ne sai niitä kolmostilanteita, niin paljon tehtiin sitten siellä vähän sitä sun tätä. Mutta hyvä nousu toisella jaksolla sitten hässäköiden jälkeen. Se olisi voinut olla se jakso aika rumaa jälkeen, mutta tuomaritkaan ei aina voi onnistua, sanoisinko tähän näin. Siinä tästä tuomareiden mielipiteitä jakaneista suorituksesta yleisö ainakin syttyi. Miten se välittyi tuonne kentälle? No joo, se oli tosi hieno juttu, että oikeastaan ensimmäistä kertaa tällä kaudella saatiin sellaista pientä hurmosta tuolta yleisön puoleltakin. Ja siitä yleisölle iso kiitos, että seisovat kotijoukkueen takana silloin kun sitä tarvitaan, että se on hieno homma ja oli hieno pelata sen jälkeen, miksei tietysti joka pelissä täällä, mutta ennen kaikkea sen jälkeen kun kotiyleisö pauhaa, niin se oli hieno juttu. Paljon niitä tuli nyt yhteensä? 1+7, 6, 7? 1+7. Ei ole ihan, ei välttämättä. Joo. Mä voin kertoa sämpynä tän. 1+7 tänään aika komeasti osuu tuohon mailaan. Mistä moinen vire? Tai on vire ollut pitemmän aikaa jo, mutta tänään alusta asti. No, vähän oli tuossa ehkä juhannuksen jälkeen lyöntiharjoituksissa ja alaervipelissäkin ehkä ajoittain kateissa, mutta sitten tässä sai keskiviikkona ja nyt tänä aamuna vähän reenata, niin verkolla käydä, niin sieltä se sitten taas löytyi pikkujuttujen kautta. Että se on ollut koko kauden ihan hyvää ja pieniä viilauksia aina kun tekee harjoituksissa, niin se pysyy yllä se hyvä tahti. Ja tänään pääsi lyömään paljon takaseen ja jälki oli sitten ihan hyvä. Kyllä. Sunnuntaina sitten itä-länsi. Mitkä fiilikset ja mikä on suhde tähän tapahtumaan? No joo, hyvillä mielin lähdetään tietysti aina itä-länteen ja siellä pelaa Suomen huiput ja siellä on aina yleensä ihan viihdyttävää pesistä. Paljon yleisöä, paljon mediaa, pesiksen sellainen näyteikkuna, niin sinne lähdetään tietysti aina innolla pelaamaan. Ja 11 kertaa nyt putkeen, että kyllä siellä on oltu ja sitten Junnu Itälänet siihen päälle, että olisikohan 6-17 kertaa putkeen, kun sinne mennään. Että tuttu tapahtuma siinä mielessä ja tietää, mitä siltä odottaa. Että mielenkiinnolla tietysti aina ja innokkaana, että siellä on aina kiva pelata. Kiitoksia, onnea voitosta ja tsemppiä Itä-Länttä. Kiitos myös sinulle. Lisää. Sä asu. Joo. 5 lupasi 5 tyyliä.